Det här är Helsingfors naturvetenskapliga gymnasium. Här har vi tillbringat det hittills kanske tuffaste år av vårt liv. Vi har kunnat läsa på... Ei vittu, tää ruotsi on perseestä! 3, 2, 3, 1, 2, 3. Oi vittu. Tämä on Helsingin luonnontiedon lukio. Koulu, jossa me olemme viettäneet 3 ehkä elämämme tähän asti tuskaisinta vuotta. Olemme viimein näiden vuosien jälkeen kaikki valmiita kokeilemaan siipeämme siellä oikeassa maailmassa. 사상이 올통벌통한 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까 Oppan Gangnam Style. Ai, kuka posti uutila hissi? Hyvät opiskelijat, tervetuloa seuraamaan jo vuosittaiseksi perinteeksi muodostunutta Helsingin luonnontiedon lukion Abishowta. Tämä on se päivä, kun juhlimme sitä, että pääsemme teistä nappuloista eroon. Me teitä ylemmät, kauniimmat ja viisaimmat oppilaat. Heikki, miksi isket aina kakkosmuijia? Nuorempi vuosiluokka, se on kiva juttu. Mitä nuorempi sitä kilempi? Kyllä. Kerropa meille yksi todella tärkeä asia. Mikä on Arifin karvoituksen salaisuus? Pahan pistit. Auttakaa mua. Lame. Tää on paha. Siis ainakin melkein mukaan se voisi johtua siitä, että se saa erektioit päivittäin. Mut mä en oo varma, onko se totta. Onko sinulla jotain kommentteja Helsingin luonnontiedon lukiosta? Hello on ihana paikka, että mulla on tosi hauskaa täällä ja hyviä ystäviä ja muutenkin ihan perseestä. Pitääkö tuo väite paikkaansa? No ekat ei pidä, mutta perseestä se kyllä on. Mikä on Stockman Luukkisin salaisuus? Me kysyttiin tätä Arif muilta, mutta vastausta ei tiedetty silloin ihan tarkkaan. Elikkä, mikä on sun karvasuuden salaisuus? Proteiini. Tämä on nyt aika tylsä vastaus ihan reisesti. Seuraavaksi haastattelemme Hellun suurta kuuluisuutta. Jaakon partaa.
Todella syvällisiä mietteitä. No niin Niina, mitä olet oppinut lukion aikana? Mä oon oppinut, että Helsingiuksen tunneilla ei kannata kaivaa nenää. Sehän on kiva. Moi, mä koitan just myydä viinaa täällä Lykkäsillä. Pyöriks? Näin. Oliver Reitola, mikä on opintojen salaisuus? No siis munhan suurin läpimurto oli se, kun me kehitimme meidän kiinalaisen vaihto-oppilaan Heikki Maan tästä koeputkesta. Ja Heikki on ihan hyvä lisä tähän meidän, tuonut vähän väriä ja no ei tietenkään tule toimeen japanilaistenkaan, mutta onneksi meillä ei ole kyllä yksi Antti Lund. No niin, hei, se Stockman juttu jäi kesken viime kerran. Niin. Mikä se kysymys oli? Mikä on sun pettämättömän stokkatyylis salaisuus? Stockman. Aika hyvä. Arif, mikä on sun karvaisen kehosi salaisuus? Hei sinä, viekö integraalilaskenta sinulta liikaa aikaa muodin seuraamiselta? Ovatko vanhat kassinne pölyttyneet, tyylittömät, eivätkä enää aja asiansa? Toivoisitko olevasi yhtä näppärä naisseurassa kuin trigonometriassa? Jos olet miettinyt, miksi charmiseipuren naisiin, on siihen yksinkertainen selitys. Kasseissasi on vika. Mutta ei hätää, meillä on sinulle ratkaisu. Kokeile hellukassia, niin tiedät, miltä tuntuu olla mies. Nää on mun nyytit, nää on mun nyytit. En tiedä mitä pyysit, mut nää on mun nyytit. Nää on mun kivet, nää on mun kivet. Ja molemmilla on nimet, jotta tiedät mitä imet. Nää on mun nyytit, nää on mun nyytit. En tiedä mitä pyysit, mut nää on mun nyytit. Nää on mun kivet, nää on mun kivet. Ja molemmilla on nimet, jotta tiedät mitä imet. En tiennyt, että niinkin yksinkertainen toimenpide kuin kassien uusiminen voisi parantaa elämänlaatua niin näin huomattavasti. Nykyään käyräni on aidosti kasvava. Kuinka usein ajattelet Lundia nylkyttäviä pupuja? Jatkuvasti. Vähintään viikoittain. Miltä se tuntuu, kun se jääkin vain haaveeksi? No kyllähän se vähän sattuu. Olemme odottaneet tämän päivän koittamista siitä asti, kun 11 vuosiluokka, tai saati sitten 12, astui koulumme ensimmäisen kerran. Nyt tämä innolla odotettu penkkaripäivä on viimein koittanut. Tämä on meidän kuvaamamme video, joka kuvastaa esimerkillisesti näiden vuosien aikana opittuja taitoja.
Työ vai Manu? Manu. Asunto vai Manu? Entäpä seksi vai Manu? Manu. No huhhuh. Entäpä perhe vai Manu? Man United. It's no problem for me, but it's a problem for you. Sitten oli edelleen derivointi. Ja nyt siis pääsääntöisesti voidaan sanoa, että voi muillakin tavoilla derivoida niin kuin täältä, mutta melkein... Ihan selvä sieltä on sun palloa. Ai se on sun pilli. Tästä näin, tästä tyykkaa. Älä tyykkaa! Se ei osaa vetää. Jäädy! Älä nyt! Tämän videon on tarkoitus kuvastaa myös sitä tunnetta, jonka koemme, kun jätämme nämä 3 vuotta taaksemme haikein, mutta iloisin mielin. Me abit olemme yhteistuumin tulleet siihen tulokseen, että olemme ehdottomasti Helsingin luonnontiedon lukion paras ikäluokka. Olemme paitsi paremman näköisiä, niin myös viisaampia kuin ketkään muut. Joten pidemmittä puheitta, saammeko esitellä Hellun abivideo? Hei, se video meni jo. Häh? Tässäks teidän pätkä nyt oli? Ei vittu. Crazy shit I did tonight. Those will be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. All the crazy shit I did tonight. Those will be the best memories. Yeah! I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Tuo meni vähän kosteeksi tästä. Mitäs teet, jäbä? Niin, mitäs teet? Joo, topetaan. Okei, ja siisti. Miksi sä et kopi? Mehän mennään tuolla. Mä haluun kusella. No mä menen. Mikä tää juttu on? Voiks selittää vähän, mikä tää juttu on? No, vitsi tää on kysynyt mut paperit ja sit mä jouduin ulos. Sit mä tulin tänne vessaan alunperin, siis oikeesti mulla oli vitukaan kusia ja mä olin vaan silleen, vitsi jos toi tässä valittaa, että mä kusen, niin ihan sama. Siis Jonna oli täällä. Nyt sä juot stobea täällä, koska sulla ei oo papereita. Niin. Miten sä oot taikoinut se stobe? No vitsi, jotku haki. Okei. Tää on mun toka stobe täällä vessassa. Okei, ihan loistava. Siis näin vietetään 18 V synttäreitä, jotka on oikeesti viikon päästä. Paskaheisessa vessassa. Tää oli varmaan hirveetä paskaa.